Idolsissa jatketaan armotonta pudotuspeliä. Tervetuloa seuraamaan viikonlopun toista karsintaa. Kisa etenee, panokset kasvavat ja väkisen kuin vähenee. Seuraavaan vaiheeseen pääsevät enää vain ryhmiensä parhaat esiintyjät. Mä veikkaan kyllä, että mä pääsen jatkoon, koska mä oon paras ja vaatimattomin. Joo, mä veikkaan, että mä pääsen jatkoon, koska me saatiin tuomarit nauramaan ja Hevillä ei hävitä. No, mä luulin, että ehkä tänään vielä pääsen jatkoon. Mä luulen, että mä lähden himaan nukkuun, koska mä oon jännittänyt niin paljon, että se on näkynyt ja joo, jännittänyt niin paljon. Tuomarit kertoja jatkoon menijät, sillä teatterin viikonlopun jälkeen alkaa semifinaalivaihe, jossa kansa äänestää suosikkinsa jatkoon. Kilpailijat on jaettu kolmeen ryhmään ja tuomaristo tulee ilmoittamaan jokaiselle vuorollaan, miten heille käy kisan tässä vaiheessa. Tuomaristolla on aivan ehdottoman selkeä kanta siihen, että te olette ehkä jatkossa. Meinaan sitä, että saatte yöksi laiskanläksyä ja huomenna erikoisohjelman numeron, josta sitten osa pääsee jatkamaan huomista päivää. Mutta valitettavasti kukaan teistä ei tämän päivän jälkeen jatka enää Idolsissa. Kukaan teistä ei ole jatkossa. Mutta tuomaristolle on annettu oikeus valita teidän joukostanne kolme ihmistä, jotka pääsee niin sanottuun ehkä-ryhmään, jolla on mahdollisuus vielä huomenna aamulla yhden kerran osoittaa kykynsä tuomaristolle. Ensimmäinen, joka nostetaan ehkä-ryhmään tästä joukosta, on Jens. Jännitys säilyy huomiselle, sanotaan niin. Mutta kyllä mä oon vaan tässä vaiheessa itse asiassa, jos mä myönnän, kyllä mä oon vähän väsyttää, et sänky tekee. Niina on valinnut omansa. Mä oon valinnut Iiron. Sulla on kiva ääni. Sulla on vähän taipumusta jäädä jalkoihin silloin, kun on muita ihmisiä lavalla samaan aikaan kuin sinä. Susta pitäisi nyt löytyä se solistin valovoima. Mä haluaisin uskoa, että sussa on siihen. Todista se mulle huomenna. En minä pettynyt ollut. Ihan jännä oli, kun ne ottivat tuohon ehkä tiimiin mukaan. Ei se haittaa, vaikka olisi tuota niin tippunutkin. Oli tämä sinnekin ja sitä mukava kokemus, mutta on se mukava päässä uudestaan kokeilemaan. Teissä on kaikissa oman ripauksenne lahjakkuutta. Ja sitten mielellään antaisi vielä ekstra mahdollisuuden useammallekin, mutta mä päätin nyt tässä valita Sonian. Sä lauloit hyvin. Sulla on huomenna aamulla vielä yksi mahdollisuus potkia itseäsi eteenpäin näissä kisoissa. Käy tässä hyvin. Pitää hullua jännityksessä. Ei voi niinku muuta sanoa. En mä tiedä, kun että me varmaan päästään nukkumaan. Mä luulen, ei vielä ainakaan, mut kohta, joskus, jossain vaiheessa.
No varmaan jossain, tai en mä tiedä. No niin, onneksi olkoon kaikille. Tää oli hieno päivä. Te voitte hymyillä ja olla vapautuneita ja bailata koko yön. Tässä on CD. Tässä on 3 biisiä pojille, 3 biisiä tytöille ja sitten täällä on jonkun verran ehkäryhmäläisiä. Ja siinä on ehkäryhmäläisille vielä yksi biisi, jonka ne joutuu opettelemaan sen lisäksi vielä. Osatkaa noin huomenna, koska se on ihan saletti, että jos ei osaa, niin ei tarvii jatkaa kisassa. Selkärankaan ne biisit. Se ei riitä, että te osaatte ne biisit. Niitä täytyy junnata ja junnata ja junnata. Eli teille tulee pitkä yö. Väsyneet kilpailijat pääsevät hotelliin vasta pikkutunneilla. Uni tekisi nyt terää, mutta toisaalta kisa jatkuu heti aamulla ja yö on ainoa hetki harjoitella seuraavan päivän koitoksia varten. Sanoja tänään mun ääni ei kestä. Masentaa. En voi tehdä millekään antaudun. Kyllä nyt jaksaa. Pitää renata vaikka koko yö eikä nukko yhtä. Juo aamulla sitten 80 pekaa. Lattialla pölyssä makaan. Me ollaan niin kuin oltaisi ihan. So nice, bla bla bla. Di da di da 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 da. No, let's help me, please. Okay. Nani? Come and hold my hand. I want to contact the living. No niin, sieltä. Vamma on jätävä. Sä oot ihan sairas jätkä. Jätävä. Tää tää on bling bling. Pitäisikö hommata tämmönen? Näytää sanoja jossain. On meillä varmasti jossain. Sir, can you help me? Nope. Älä nukku, tää menee. Joo, käy. Elkaosarit! Mä saan nukkuu Jimi Hendrixin kanssa samassa sängyssä. Kattoo sit huomenna, tuleeks tästä mitä. Vähän on sellainen fiilis nyt, että ei voi olla, että ei tästä tuu mitään. Mut ei oo näin paha epätoivo, ei oo vielä iskenyt, kun nyt teet. No mä en oo yleensä missään nimessä semmoista lajiketta, että mä antaisin periksi, mutta nyt mun täytyy sanoa, että kyllä se on kävässyt mielessä. Että mä oon niin väsynyt, että mä oon viimeksi niinku omissa häissä ollut niin väsynyt, että mä en tajunnut mitään. Tää oli kyllä rankka päivä, mut huominen se vasta paha onkin. Ai kui. No, kilpailijat joutuu tuomaristoon eteen valvoneena ja väsyneenä ja se on oikeasti paha paikka pystyä parhaaseensa. Kyllä ne pystyy. Semifinaalipaikka on sen verran hyvä houkutin. Ensi kerrallaan se sitten nähdään, kuka selvittää tiensä suoraan kansanäänestykseen. Niin muuten nähdään ja nyt nähdään Supilta ekstra. Se on siinä sitten, kun te pääsette tästä kasvihuoneesta, jota sanotaan televisiomaailmaksi, kun te pääsette oikeaan maailmaan, mistä joudutte oikeasti pärjäämään tässä ammatissa. Sitten alkaa se lopullinen kilpailu ja se ei pääty koskaan. Tässä. Näillä me mennään. Ei mitään kysyttävää. Kuka haukkuu kenet? Tää. Sen saa herrat päättää.